Oliko ennätys? Oikein jäi sotin. Oliko ennätys? Oli varmasti ennätys. Mä sanoin rimmejä vähän alaspäin. Se oli hieno. Menee paremmin kuin ennen, eikö mene? Menee. Pitäis tykkää tosta painonlisäyksestä. Joo. Tää uusi radio, niin tää kääntyy paljon paremmin. Mä haluan voin tehdä tällaisen käännöksen. Oho. Siis ottaahan se täydet kierrokset sika nopeasti nykyään. Yritän pysyä silleen, että pysyt kuvaista. No nyt sä tulee tosi iso päälle. Mä vedän kaasupohjasta tohon vastaanautoon. Laita kuvaa. Nyt. Laitaas toi vene kiinni. Koitas saada. Oho, ei ole yhtään kilpailusta. Ei mitään. Ei tämmöstä booster kiitto nyt pärjää ollenkaan. Uintiasennus on enää vika, että onko se niin paljon tehoa, että se haluaisi päästä ilmaan? Eikö?
juttu, et kastele meitä. Ei siinä mitään, kun ei voi törmää veneessä. Toi muuten kopsahtaisi aika kipeästi, jos se tulisi päälle. Eikö uusi noita aika nätistä? Joo. Heti kun tulee aaltoon, se vaan hyppää. Siis pieni trimmin säätö vaikutti aika paljon. Kyllä, mun mielestä.